Tänään tehdään meidän AMC-yhdistelmäpaalaimesta pieni tekninen esittely. Aloitamme totta kai täältä keulasta. Siellä on noukin totta kai. Noukkimen ja sullojan tämä syönti on todella avara, eli tällä voidaan paalata kaikenlaisia materiaaleja. Sulloja on iso, yli 540 millinen ja teriä on 25, toki voi ajaa nollalla tai puolilla terillä. Ja sullojan muotoilu on sillä lailla, että se pakottaa sen heinän tuolta terien läpi. Sitten meillä on siellä avattava sullojan pohja ja se on tärkeä tekninen tieto se, että se on nimenomaan avattava, eli se ei ole automaattinen, eli se ei anna automaattisesti periksi, vaan se pitää sullojan pohjan kiinni. Sitä voidaan kuormittaa niin kuin mahdollisimman tehokkaasti terästyä ja kun se ei anna periksi, niin kaikki heinä ja muu materiaali silippuuntuu tosi tasaisesti. Sitten jos sen ajaa tukkoon, niin ne sitten avataan käyttölaitteelta sullojan pohja ja tukos voidaan poistaa helposti. Mutta se ei anna niinku automaattisesti periksi, eli se silippuaa sen tavaran aina. Sitten sitä saa kahtena eri mallina. Tämä on verkkosidontakone. Toinen malli on sitten lisävarusteena on muovisidonta, eli sillä voidaan sitten laittaa sidontakalvoa ja verkkoa. Voiman siirto on tässä mallissa nyt T-kulmavaihteella, eli on jaettu tämä voima. Tällä puolella pyörii kammio ja toisella puolella pyörii sulloja ja noukin. Saadaan helpommat voimalinjat. Paalikammion muotoilun ansiosta, eli kun paalikammio on valmiiksi pyöriä, tasainen, telat on tasaisesti joka välissä näin, niin voiman tarve on vähäinen, noin 100 heppaa. Sillä jo pyörii ja sitä kautta on saatu tämä ketjusti ja kaikki on tämmöistä ihan normaalia ketjustua, tarpeeksi järeää toki ja sillä saavutetaan kuitenkin yli 10 tonnin ketjukestävyysaika. Koska paalikammio on valmiiksi pyöriä ja telat on muotoiltu tuollain aika aggressiivisesti, mutta kuitenkin tasaisesti, niin tällä on todella helppo ja hyvä kaikkia kuivia materiaaleja, heiniä, olkia, voidaan siliputottaa, ei ihan miten haluaa, ei ole mitään ongelmaa. Ja siihen kun lisätään vielä tämä meidän hydraulinen paalikammio tiukkuudensäätö, jota automaatti valvoo tuolla, niin sillä voidaan eri materiaalille säätää näppärästi sitten oikea paine. Tällä pystyy yleensä ajamaan oletkin ihan kyllä yhtä tiukkaan kuin rehunkin, mutta joskushan jos olki on oikein puhasta ja kuivaa, niin voidaan joutua laskemaan vähän kammion painetta, mutta se ei ole mikään ongelma. Samoin täällä on sitten kevennin. Kammiossa on paikoillaan, yleensä niitä ei tarvitse ottaa pois, niin nuo kavennuslätkät, eli se vaihe pienentää painetta tuohon kammion seinämiin ja sitä kautta se pyörii taas nätimmin tuo paali ja vie vähemmän voimaa. Tässä koneessa on lisävarusteena myös saatavilla oleva kosteusmittaus, puntari, PDH-10 säilöntäaineen järjestelmä, jotka kaikki toimii automaattisesti. Katsotaan myöhemmin tuolta käyttölaitteelta kuinka. Paalaihan on tehty erilliselle rungolle, eli täällä on oma runkonsa paalaimelle. Se tekee sen, että kun tähän saa myös 500-set, 560 tai 710 renkaat, niin niiden rasitus ei kohdistu tuohon paalaimeen, vaan se kohdistuu tuonne runkoon ja sitä kautta kesto on parempi. Suomen tiet on hyviä ja ajellaan tuolla 60 menemään ja koko ajan hakkaa tiet, niin se on hyvä, kun se on erillinen runko, niin se ei rasita sitten paalainta. Kääriähän on täysautomaattinen, totta kai Propo-ohjattu. Sitä ei tarvitse säädellä. Käärintälimitys on aina 50% automaattisesti. Toki käärinnän nopeutta voidaan käyttölaitteelta säätää, että jos halutaan, että se menee mahdollisimman nopeaa ja tehokkaasti, niin sillä saavutetaan jopa 35 kierrosta minuutissa käärintätehua. Paalin kääntäjä on meillä aina vakiona koneissa, eli sehän kääntää paalin pystyyn. Hyvin yksinkertaisesti aivan vaan puottamalla sen ei tarvita mitään jousia eikä hydrauliikkaa, se vaan moksauttaa sen oikeinpäin tuohon. Samoin kääriän nostin ja tuo kammiosta tulo on muotoiltu sillä lailla, että voidaan rinteissä aivan sama mihin suuntaan se on
niin lastata paalia ja se tulee aina varmasti tänne käärintäpöydälle. Kaikki hydrauliikka ja sähköt on samassa paikassa. Täällä kopan alla löytyy kaikki sähköt, päätelaitteet, sulakkeet, kaikki on täällä ja täällä on kaikki hydrauliset komponentit kanssa näkyvillä. Helppo huoltaa, puhistaa ja tarvittaessa tarkistaa sulakkeet ja muuta. Täällä on muun muassa vielä lisälukitus tuolle kammiolle, eli kammiossahan on venttiilit, eli se ei pääse laskemaan, mutta sitten kun mennään pitemmäksi aikaa tuonne alle, niin kannattaa täältä käydä laittaa vielä hanaa kiinni, niin varmasti pysyy yllällä. Ja sitten, kun totta kai on Acronikin koneesta kysymys, niin aina on automaattirasvari ja ketjuille öljy. Sehän kuuluu Acronikin tuotteisiin aina. Sitten täällä on paikallaan PDH-10, mikä on tosi lisävaruste, ja sen kautta voidaan säilöntäaine laittaa joko suoraan kammioon tai sitten tarvittaessa suihkuttaa tuonne sullojalle. Ihan riippuen, jos käytetään happua, niin silloin laitetaan aina tuon pellin kautta tuonne kammioon, niin se ei haise eikä se kaasunnu, vaan se menee suoraan kaikki sinne minne pitää. Mutta sitten jos käytetään pieniä määriä, esimerkiksi maitohappobakteereita nykyään, kun on semmoisia, että niitä laitetaan tosi pieniä määriä per paali, niin silloin se suihkutetaan tuonne, laitetaan suuttimet suoraan sullojalle, niin se sekoittuu hienosti sinne massan sekkaan. Ja sitä kautta saadaan ei mene tavaraa hukkaa, eli kalliita säilöntäaineita ei mene hukkaa ja kaikki menee sinne paaliin ja paalit säilyy hienosti. Täältä laitetaan happo suoraan telojen välistä kammioon, kaikki menee talteen ja ei haise eikä kaasu. Telipyörästä on kevennetty sillä, että se keventää etumasta rengasta, jos meinaa upota sun muuta, eli pärjätään. Rengastus on 500 vakiona, sitten on tämä 560 ja suuri on 710. Eli pysyy kyllä pinnalla aina. Käärintäkalvoja saadaan koneeseen tarpeeksi mukaan, eli tällä puolella on 6 ja toisella puolella 6 paikkaa plus sitten vielä käärintävarsissa. Ja nyt nämä on laitettu sillä, että jokainen on yksittäinen omansa. No, kaikki kuskit pystyvät nostelemaan ne tästä. Tästä on helppo ottaa ja viedä kääriään. Ei ole liian painava. Helppo hallita, pysyy siinä ja aika pitkän päivän saa ajaa ennen kuin ne loppuu. Lisäksi täällä on paikka öljypöntölle, eli kun pitkä päivä vedetään tuolla, niin ketjuöljyä kuuluu kulua aika runsaasti, niin se voi olla täällä mukana. Ja samoin on tämmönen pikkuinen työkalulaatikko, että jos haluaa pitää jotakin ketjun kirjeenvälosäätön avaimia tai muuta mukana, niin ne voi säilyttää tuolla. Kääriä itsessään on peruja jo 90-luvulta, näitä on tehty aika kauan. Tokihan se on vuosien varrella kehittynyt ja nopeutta ja vaarallisia tilanteita on saatu paljon enemmän. Ja sen takia täällä on muun muassa nämä hamekankaiksi meillä sanotaan, eli suojaa sen, ettei naapuri mene tuolta välistä tuonne käärintävarsien pysähtyy välittömästi, jos siihen joku koskee. Se on ihan turvallisuusvaruste. Kun muovi loppuu ja vaihdat muovin, täältä voit hallita tuota käärintää. Painat kerran, niin se vaihtaa puolta, eli voit yhdeltä puolelta vaihtaa. Muovit ei tarvitse hyppiä essun taas, ja sitten kun painat useamman, niin se jatkaa sen käärinnän siitä, mihin se on jäänyt. Sillä vältetään se, että kun sä oot laittanut ne muovit ja jos sä menet hyttiin ja laitat sen käärinnän käyntiin, niin yleensä se muovi ei tartu. Mutta nyt sä voit, kun sä laitat tuosta sen käärimmän, niin sä oot jo käärinyt ennen kuin oot hytissä ja oot varma, että ne muovit tarttu paikalle. Tässä koneessa on lisävarusteena oleva kosteusmittaus. Sen anturit on molemmin puolin täällä ja siksi ne on molemmin puolin verrattuna monen muun merkin vastaaviin tuotoksiin, että saadaan laajempi alue, eli kosteusmittausalue on paljon laajempi. Lisävarusteena saa myös muovisidonnan. Muovisidonnalla voi totta kai ajaa myös verkolla, hydraulinen jarru, hydraulinen syöttö ja muutenkin täysautomaattinen hallinta. Toimii todella hyvin. Eli tässä on AMC:n käyttölaite. Se on kosketusnäyttö. Kaikki toiminnot saadaan toimimaan tältä samalta näytöltä. Kaikki tilatiedot näkyy täällä. Kamera on, mikä näyttää kääriälle. Käytännössä sinun ei tarvitse seurata tästä käyttölaitteesta muuta kuin sinä katsot kameralta, että se paali sinne poksahti ja kaikki on hyvin. Toki tämä kertoo, milloin kammio auki, mikä on käärinnän vaihe, onko hapotin automaatilla. Ainoa mikä kannattaa tehdä itse on tuo
paalin pudotus, se lähtee tuosta näpistä. Tämä on suunniteltu sillä lailla, että kaikkia toimintoja voidaan, mitä tarvii säätää, niin säätää suoraan tästä näytöstä. Eli tuolta esimerkiksi paalin tiukkuus voidaan liukukytkimellä säätää just sopivaksi, 185 on aika lailla maksimi. Ja mennään pois, niin se tallentaa sen sinne. Ja nyt se huutaa tuolla, kun paalin kammio on täynnä ja paarit on saavutettu. Käärintäkierroksia voidaan säätää tuolta. Eli jos vaikka haluat viimeinen paali on pieni ja etkä haluakaan sitä kääriä, niin tuosta vaan nollaksi, niin silloin se ei kääri. Ja se näkyy tuolla nollana ja sitten se vaan ilmoittaa, että paali on valmis. Käsiajoja löytyy täältä. Eli täällä on nämä yleisimmät. Paalikammiota auki kiinni. Täällä on tärkeä sullojan pohja auki kiinni. Tämähän osaa sitten huutaa, jos sä poistat tukon ja ajat tuon sullojan pohja auki ja se jää auki sulle ja yrität jatkaa paalaamista, niin kone kyllä ilmoittaa, että se on auki, että muistat ajaa sen kiinni. Tuolta saadaan ajettua ne. Asetuksia on tosi vähän. Paalausprofiili on tärkeä, eli silloin jos meillä on muovisidontakone, niin täältä voidaan valita olkiverkko, rehumuovi. Tuo tarkoittaa aina tuo toinen sana, että mikä on sidontamateriaali. Ei ole liikaa. Täällä on muutamia, muun muassa lisäaineen käyttötapa, jos se on siellä olemassa. Täällä on lisäaine auto nyt päällä, eli silloin se automaattisesti kun laitat noukkimen alas ja paalikoneen pyörimään ja lähdet paalaamaan, niin se automaattisesti laittaa sinne sen verran, kun olet tilannut. Ja sitten kun sidot paalia tai se paalikammio on auki, niin se siksi aikaa aina lakkaa. Se lisäaineen määrä näkyy myös näytöstä. Eli tuolla on litrat, mitä se on laittanut, ja tuolla näkyy sitten, että paljonko se meni siihen paaliin. Eli sä voit joka paalilla katsoa, että paljonko ainetta meni. Tuossa samassa näkyy tuo -4, niin se on kosteusmittaus, eli jos meillä on lisävarusteena siellä kosteusmittaus, niin se paalin kosteus näkyy tuossa. Ja tuossa yläpuolella on vielä tuo 0 kiloa, niin jos tässä on puntari, niin se näyttää myös sen paalin painon siinä. Ja nämä kaikki tiedothan se laittaa muistipaikalle, eli sieltähän ne voi kahtua sitten. Noukinta voi hallita joko tästä, tai sitten suoraan traktorin hydrauliikalta, kummin haluaa ajaa. Tuolta löytyy sitten loput käsiajot, eli täältä voidaan kaikkia paalaimen toimintoja ajaa, ja täällä näkyy aina se tila, että missä se on se kone sillä hetkellä, että jos se jotakin herjää sulle tai haluat huoltaa, niin täältä voidaan ajaa kärjää ja paalainta. Tuolta voidaan käyttää rasvaria, jos haluaa ylimääräisen rasvauksen laittaa päälle. Hapotinta voidaan ajaa täältä, nyt se on päällä. Täällä on tämmöisiä lisätoimintoja. Mutta kaikki näkyy tässä hienosti. Täällä on 200 muistipaikkaa, sinne voidaan asiakasnimet laittaa ja tuolta valita se. Ja infosta laitetaan, niin sinne se laskee ajat, milloin sitä on käytetty, paalausaikaa, paalien määrä, lisäaineen kulutus, paalin paino, kosteusprosentti ja kuiva-aina määrinkin se laskee tuonne. Eli kaikki saadaan täältä itselle tai asiakkaalle valmiiksi tiedot otettua. Ja ne voi kaikki ottaa tikulle tuolta ulos, jos haluaa. Lisäksi vielä silpputeräautomatiikka, eli jos halutaan ajaa pitkää pintaa, niin tuolla laitetaan silpputerät auto päälle. Noin. Ja täältä ajetaan marginaali, eli tässä puhutaan paineesta. Eli nyt se 20 baaria ennen kuin se on täynnä, niin ajaa terät alas. Tai sitten täältä voidaan sitäkin säätää ihan portaattomasti miten haluaa. Voidaan laittaa myös päälle tuo puhistustoiminto, eli se vaan niin kuin käyttää joka paalilta, niin allalla ja yllällä, onpa ne käytössä tai ei, niin ne terät pysyy sitten kuitenkin liikkuvaisena ja puhtaana.